Miltä se tuntuu tänään? Se on Ville. Puolen tunnin päästä me ollaan kanssa ihan kiipeilijä. Jep. Tää on tällanen vitasen hyppy. Kuitenkin yksi muovi. Ihan ohi meni. Me suutu jo. Rukkare. Mene. Yes, come on! Come on! Come on! Joo, come on! Come on! Joo, joo! Joo. No niin, nice! Yes! Come on. Ai! Mitä? Moi! Yes, come on, come on. Nyt menee. Ei voi enää tippu. Ari, Ari, Ari. Take the pinch. Yes. Yes, voilà, Ari, come on. Yes. Come on. Yes. Ari, Ari, Ari. Yes, yes, yes. Come on. Hey, come on, come on. Hey, come on. Hey, send the juna. Oi, juna. Send the juna. Yes. Joo, joo. Joo. No niin, nyt tuu vetää. Anna mennä. Anna mennä. Vittu. Nyt mennä. Nyt mennä. Joo. Nice. Hyvä. Joo.
Joo. Nyt vittu täysillä. Nyt on runkkari, vedä sitä vittu. Nyt mennään, nyt mennään. Mantteli. Nyt mennään. Nyt mennään. Hyvä. Nois. Nyt mennään. Siinä, pikkasen ylemmäs. Siinä. Nyt mennään. Runkkari. Nyt on hyvin. Nyt mennään. Nois. Runkkari. Just noin. Vähän ylös. Pikkasen. Vittu. Saatana. Vittu. Come on! Ai! Se oli siinä. Tää heartbreaking.